Sitten tässä on tämmöinen taulu, niin tiedättekö, täällä takana on nappula, niin näihin lyhtyihin syttyy valot illalla, kun laittaa tuolta takaa nappulasta valot päälle. Niin tota, näihin lyhtyihin syttyy valot, niin voitte kuvitella, kuin hieno tämä on, tämä taulu, pimeällä, kun nuo lyhdyt syttyy päälle. Sitten tota, tämmöinen taulu on majakka. Kato, mun silmät on melko suorana. Sitten tota on tämmönen taulu. Tää on mun mutsin kämppä, niin mutsi tykkää, se on hyvä sisustamaan. Niin tota. Sitten täällä on tämmönen taulu. Mutta saa sen kokonaan. Niin kun mä oon kans ihan sairaan hyvä sisustaa. Ja ton mä laitoin ton, tämän niinku tänne. Jep. Ja ton tohon, niin se näyttää hyvältä. Ne kummatkin on mun hommaamia, ostamia. Tom, mä en muista, mistä mä ostin tämän meidän äidin keittiö on kodin sydän. Mä en muista, mistä mä tämän ostin, mutta tää on ostettu tuota Virosta, kun mä kävin Virossa. Niin tää on, enkelitaulu on ostettu Virosta. Pakko nyt esitellä, kun ollaan täällä kertani. Nyt ei enää vitti sisustaa tosiaan. Niin on, Mersumies on luottoäijä, kyllä. Tulee lähteni. Se on fakta. Hei, paljon sitä tämä äänestys päättyy? Joo, äänestys päättyy nyt. Ja tulos oli, että lippis päähän 61% ja ei lippis 38% ja 21 ääntä. Eli Jaasu laittaa lippiksen päähän tänään. Otas tehdään vielä kysely siitä. Mä teen vielä kysely siitä paidasta, joo. Ja sit jos kaikki ei nähnyt, niin mä voisin näyttää uudestaan. Oottakaa, mä teen kysely. Tää on hauska, kun pystyy nykyään tehdä noita kyselyitä puhelimellakin. Mä tykkään. Eli käykää äänestää sinne. Jasu näytti äsken sen leopardipaidan ja sitten sen pinkin paidan. Niin käykää tota noin ihmeessä äänestää. Hyvin luin taas ton kyselyn. Luulin, että Sikolle lippis päähän. Ootteko te siis kavereita vai mitä? Sisaruksia. No, ystäviä, sisaruksia, niin. Ei ole mitään suhdetta kuitenkaan. Ei, ei, ei. Ystäviä me ollaan, mutta mä sanoin Jasun siskoksi ja hän sanoo mua veljeksi, että me ollaan sen verran hyvin tullaan toimeen. Jos ei nähnyt niitä vaatetuksia, niin voisitte kysyä. Joo, Jasu voi näyttää uudestaan, jos haluatte niitä. Hei, voitko käärin meille yhdet röykit? Joo. Kiitti. Mä teen ensin. Kun mä, joo, ihan rauhassa. Kun on yhden käden helvetin hankalaa. Jep. Joo, ei, mulle ei tule lippistä päähän, mä laitan pipon päähän, mutta tota noin, niin siellä on aika lämmin ilma. Oh. Sitten mietin pipoa, että vai pitäisikö lähteä ihan tällaisena vaan. Vähän näitä suoristaa näitä hiuksia vielä. Silleen vaan, kun nämä hiukset on mintissä, niin jep. Parempi. Brother from another mother and sister from another mister. Joo, kyllä. Jep. Moi Espe, mikä se nyt tolleen oksettaa? Leopardi on tällä hetkellä voittamassa. Mutta okay. Katsotaan, nyt on 7 ääntä tullut. Joo. Siihenkin täytyy laittaa joku aikaraja. Että ah niin joo, aikaraja. 25 ääntä tai sitten 5 minuuttia. Sanotaan, että tasalta loppuu äänestys tästä paita. Et olkaa nopeita, vastatkaa siellä. Että laittaako Jasu leopardipaidan vai pinkin. Se pinkki on siis tämän näköinen, mikä hänellä on nyt päällä. Tämän näköinen. Ja sen leopardin näitte äsken, niin tota noin, että saatte valita. Ja ne, ketkä ei nähnyt, niin kysyy. Noin. No äkäs pämmätkö noit hymiöt, mun mielestä se on aika naurettavaa. Mä laitoin sulle 10 minsan jäähyn Mai Jespe nimimerkille. Niin äkäs pämmätkö noit hymiöitä, mun mielestä se on naurettavaa ja lapsellista. Tämä oli muuten ensimmäinen kerta, kun mä poistin viestin. Mutta tota noin, uusi tukka. Joo, niin on, niin on. Siivut ajettiin pois ja sitten takaan tietysti myös täältä. Niin tota noin, uusi tukka, ihan oikeassa oot, joo. Sain vihdoin viimeksi aikaiseksi. Ensin vedin itse ja Jasu sitten jeesas. No, että jos jäi jotain tupsuja tuonne taakkeen, niin Jasu veti sitten koneella no, siitä. Niin. Siinäkin säästi parikymppiä. Ainakin. Jep. Ihan kivasti meillä on 21 seuraajaa sille aamulla, kun ajattelee, tai tälleen, että ihmiset on töissä, niin ihan ok.
Mutta normaalisti mulla on joku 40 yleensä, mutta nyt on 23.